ympäri. Aamulla kerran hieroi hyvin väsyneitä silmiään. Sitten poltti tupakan ja mietti itseksensä. Lähdetään! Kyllä suuri pukari suuntasi suoraan lähimpään Alkon myymälään. Sieltä otti pullo, jolle sanoi leikkisästi. Lähdetään! Kyllä suuri pukari hilautti naamaan pullonsa hieman liian pikkeelään. Simahti pukki paikalle, tuli kytä. Lähdetään! Kyllä suuri pukari krapulassa heräsi paikkaan hieman synkeään. Virkavallan edustaja avasi oven, sanoi: lähdetään!